No katoppa, kun tässä on semmonen tilanne, että tää ei yllä tänne. Niin mä joudun vähän värkkäämään tätä sillain näin. Oi! No siis... Toki en näin. Pitää varmaan tuolla avaruudessa rakentaa paremmat rusterit tähän. Ei vitullakaan riitä. Joo. No. Mitä? No kyllä tää on niinku yllättävän hyvin mennyt. Jep. Aika On pitkälle. tästä kamerasta vaan aivan vitun vaikea hahmottaa, kuinka leviä tää on tää alus. Joo, mä voin hahmottaa aika hyvin täällä. Se... Ui! Ei vittu. Ja taas on saatana sähköntuotanto nolla. No niin, mä menen ihan tänne päähän ja nyt vittu jiittaat sen maksipaskat siitä. Vittu mikä kannuuna. Rotor. Vittu kun se pyörii lujaan tää vittu. Älä vittu nää hengeä, saatana! No. Oh no! Hei. Käypä vittu Petteri katsomassa sen rotoristatseja. Joo. Siellä saattaa olla vähän vääntöä. Juu. 300 meganewtonia. Hetkinen. On muuten vittu 1000 meganewtonia. Ville, tässä on tommonen nappi nimeltä Detach. Ja nyt konahti. Ei, Tää ei oo hyvä. Tää ei oo kyllä yhtään hyvää nyt. Mikä ritsa tuo, vittu mikä ritsa tuo. Ville ei laittanut sähköistä. Joo, tässä on muuten semmonen potentiaalinen katastrofi, että... Kohta sattuu Juhalle okaa, voi vittu. Ja vähän... Se vittu se onkin vääntynyt noin paljon. Se hinge ei vaan vittu jaksanut tuota ennen. Joo. Siis se näyttää ehkä siltä, että se heiluu silleen pikkasen, mutta siinä on tosiaan... Mä otan paljonko siinä hengen oli niitä sisällä, newtoneita? 1000 meganewtonia. 1000 meganewtonia painaa tuota meidän basea vasten tällä hetkellä. Aivan. Joo, otetäänkö vähän taaksepäin sitä? Pistetäänkö miinusmerkkiseksi tuo velocity, jos se lähtis aukeamaan? Ei. Aukas. Ui vittu. No niin. Ai saatana. En oo ehkä niinku ikinä. En oo ehkä niinku vittu ikinä nähnyt mitään näin seksikästä kameraplacementtia yhdelle tykille. Näytä. Mäkin haluan Onko se nähdä. suoraan siinä yläpuolella? Oh. Kurt Cobain POV. Paina Control 3, niin sä pääset siihen.
kamera täpille. Hohoho. Aika hyvä, etten sanois. Tuolla on kyllä Onko kakkonen ampumisena? On. Voi vittu, kun lähti haanaskasta nyt tämä homma. Kuulostaa aina niin kauhean hyvältä. Kytkö pein piovi? Ei vittu, kun se nyt tulee yö. Mitä vittua? Mitä vittua? Mä pitää nyt odottaa taas vittu 2 tuntia, että me päässään vittu höökemään sinne. En mä kyllä oota. Me onks mukaan niin vittu HC, että sä näet, että joku vittu Night Ops. Kyllä. Mutta timppailee sinne. Mä tuun timppailla. Voi vittu, kun tämä mäki ei lopu ikinä, vittu. Näin. Voi vittu. Oh. Ei. Tää ei lopu koskaan. Tai eteenpäin. Tai tuonne taaksepäin. Tuonne takaovelle päin. Niin, joo, ei se. Oho! Pikku 180. Tästähän ei puutu mitään muuta kuin halapaa kaljaa ja vittu huonot karaoke-laulut. Vittu mikä ei takakeno. No niin. Oppis. Ja ei vissiin rakennettu gyroskooppeja. No mitä vittua sitä nyt gyroskooppeja, kun eihän tämäkaan jo. Pikkusen tuonne pasuri. Joo, suoraan vaan. Pikkusen oikealla. Ai se on hyppyri. Mä näen sen. Ja liikkuu muuten aika hyvin itse asiassa. Jep. Ja kun tää kiihtyy koko ajan. Tämäkin. Nyt saattaa hyytyä. Jaa, trajektori muuten näyttää siltä, että laitetaan parkki päälle. Okei. Sulla on kitkaa pikkusen siellä. Ei joku tässä nyt niinkö vittu mättää. Vittu. No vittu oo siinä sitten. Health low. Voi vittu! Mr. President, they hit the second tower. Voi vitu idiot. No niin, lähdetäänkö vittuun täältä? Tää on vaan. Jaa, no heitit sitten sen. Tuo sun aluksen jatkaminen menee joka kerta pikkusen jännemmäksi. Se aina tarvii olla tylsää ja turvallista. Mä yritän kaikkini kyllä. Mä yritän kyllä kaikkini, että se menisi Mulla paskaksi, alkaa, mutta... Että mulla alkaa vituuttaa tää.
Tein kaikkeni.jpg. Screenshotti otettu. Joo. Hyi vittu, kun kolisee. Tuko heiluu. Vittu tuo mun horisontti. Indikaattorikin on vähän. Taisi mennä nopeet kaakka. Tai Joo, Ite. taisi mennä. silleen, että no tuo ei ole kyllä tässä pelissä. Natsi, joo. Ja täällä kaikki ottaa rauhan. Nep. Melkeinpä. Mehän voidaan tehdä kyllä semmonen twisti, että me pistetään melkein kaikki vihollisiksi, niin ei oo liian helppo. Okei. I'm over here stroking my dick. I got lotion on my dick right now. I'm just stroking my shit. I'm horny as fuck, man. No, ihan sama. Kääntykääpä tänne päin, mä tunnen. Joo, mennään muuten... Helppoa kun hänen nimensä ja pojat tulevat roskaan. On veli, joka tukahduttaa äitisi ja saa siskosi luulemaan, että rakastan